myöhään. Päivä 5 Thaimaassa ja tänään ollaan Chiang Maissa ja tänään tulee olemaan mun isoin riski, mitä mä oon ottanut täällä lomalla, koska me ollaan menossa nyrkkeilemään. Ja se tarvii edellisen urheilumatkavakuutuksessa, mitä mulle ei oo. Mut pidemmittä puhetta aloitetaan tää päivä. Let's go! Jos nähdään ensimmäistä kertaa, mun nimi on Samuel Bode ja mä dokumentoin joka päivä mun elämää täällä Thaimaassa. Nyt itse asiassa ennen kuin lähdetään nyrkkeilemään, mun pitäisi hankkia tänään mopo. Oma mopo. Mut nyt tulee taksimopo. Ja jos me ollaan nähty aikaisemmin, niin tilaa kanava, se on ilmasta. Mut pidemmittä puhetta lähdetään reissuun. Let's go! Go! Ja nyt etsimään itsellemme mopo. Koska mä en enää halua kulkea ilman kypärää, mä haluan nyt hankkia oman kypärän, olla safety first. En kyllä tiedä mistä täältä saa nyt yhtään mitään. Ainakin exchange löytyi, niin vaihdetaan paikan rahaa tästä. Saudi crown. Yeah. How much euros? Bangkokissa siellä sai 3,8, täällä on 36,6. Mitä? Mä luulen, että mä tulin halvempaa paikkaa, en vissiin. Yes. Täällä on ihan virallisesti, pitää ottaa oikein kuvakin naamasta. Damn, ja passi kans. In Bangkok it was 38. 28. Yeah. 28. Oh. Here is 36. It's fine here. Yllättävää kuin virallista täällä on ja mä sain vielä vähemmän mitä Bangkokissa. Miten voi olla? Nyt tuli vähän vähemmän mitä olisi tullut pari päivää sitten. Nyt on rahaa, joten sori. Tien yli. Jengillä on punaiset, mut silti vaan menee. Maassa maan tavalla. Motorbike. Motorbike. Kapu crab. Oh, eli. No, oi! Paikallinen mäkkäri. Kyllähän me meidän pakko paikallinen McDonald's testaa. Kerran kun ollaan, niin mennään. Me ollaan menossa nyrkkeille, me tarvii vähän ruokaakin. En mä oo syönyt mitään. Oita. Ai että täällä on vaikea mitään. Täällä on niin kuuma, täällä on 33 astetta tänään. Saudi crab. Ja nyt päästään nauttimaan itse mäkkäristä. Tää Thaimaassa on vaikka ei mitä erikoisuuksia. Täältä saa tämmösen. Tää pitäisi olla semmonen lämmin makee tasku. Maussa ananas. Tää sisältää sokeria, nopea pikkuhiilari ennen treeniä. Itse maku. On kuuma. Tää siis friteerataan samalla lailla kuin te ranut, niin tää on ihan tulikuumaa. Ai että on hyvä. Nopeet hiilarit saatu ja tommosen mä haluun. Kauhean kauas ei tarvinnut kävellä. Täältä löytyi suoraan rental, joten nyt otetaan joku näistä. Motor. Scooter. How many days, ka? 500 baht. Passport. Finland, yes. Finland, okay. Huh? Good drive? You drive okay? Time okay, no problem. Ensimmäinen mopo ikinä. Okay, thank you. On your shoes? Yes. Yeah, international. Oh, good. Yeah, can police 500 baht, 500 baht. You know, you live in Thailand, you know, right? Okay, they beat the It's baht. my first time, I'm not Really? Good. You helmet, okay? Yes. Vitun munapää, mut tällä me mennään. Tää on hyvä. Tää on hyvä koko. Ei muuta kuin se on siinä. Kypärä on vaille valmis. Sitten vaan skuutterikimppuun. Mä ostin pari päivää sit semmosen liittimen tähän ja mä unohdin sen. Bike. Naps. It's my first time, I don't know. Oh, unlock here. Yes. Open. Eli bensaa menee, bensin. เบนซิน Yes, bensin. แก๊สโซฮอล์นะคะ every time ก็ต้อง turn off important cannot live here Sinne meni. Se on nyt mun skuutteri tää. Seuraavat pari päivää. Let's go. Ja nyt vaan menoksaa! Yes, I know, yes. Mä luulin, että mä oisin pärjännyt ilman navia, mutta mä oon aivan hukassa. Mulla ei mitään hajuu missä mä oon. Mä oon pakko laittaa nopea navi. Mulla alkaa tuntikin ihan just. Alle kilometri melkein pääsi ilman navia, mutta ei ihan.
Vitsi mä havahduin, kun tässä on toisen puolellinen liikenne, niin mä melkein ajoin kolari, kun mä vaihoin tosta bensiksestä tähän kaistalle. Ai vittu, oli lähellä. Ei ollut oikeesti lähellä. Mut joo, nyt mennään menoksi. Saudi crap. Is this free park? Another time you can start. Mut nyt hakemaan attachment, että voidaan lähteä treenille. Ei oo mitään parempaa fiilistä, kun sun lakanat on vaihdettu, kaikki on siivottu ja sä voit vaan nauttia elämästä. Ai että. Mut nyt lähdetään itse. Ja nyt mä oon virallisesti valmis hikoilemaan ja toivon mukaan ei nyt tuu sattumaan mitään, mutta nyt mennään haastaa Riitaa. Mites tää aukeaa? Hei. Mitä? Ei voi olla. Halleluja. Let's go. Liikaa rahaa on mennyt, ei pysty enää yhtään tässä enää säästelemään, etten pääsis enää tunnillekaan. Nyt menoksi. Ladies and gentlemen, let's go! Tää on ihan parasta, mitä voi olla. Täällä on toisen puolen tieliikenne, mä melkein unohdin taas! Menoks! Ai, naps, menoks! Tuon mukaan ketään ei tuu Anni mennä! Onkohan täällä mitään nopeusrajoituksia? En mä tiedä. Oh. Tässä me jäädään. Parks at the back of the gym. Vähän niinku siinä ja nyt päästään nyrkkeilemään. Let's go! Oh. Sit saa kengät pois. Hello? Saudi crap. Do you have private time? Yeah, private. We have this time, this hour every day. Now. Now, 11. Have Yes. you booked for this class? No. No. You can do now if you want to. Yes, I can now. For one class, you're gonna 50, and you need to rent for 50 baht. So total 700 baht. I have to- yesterday, right? Yeah, we saw show yesterday. 650. 650. 700 baht in total. Okay? Ah. กูซื้อกันได้50นะ ให้ตัวใหญ่ไว้หน่อย แป๊บพอไหมนะ Do I take this off? Ei mitään haju, joinaks mä näihin? Mun mielestä tää oli joku private juttu. Onks tää nyt tää? Sorry, where is the private class? Join, yeah. Kai se on vain joinettu. Vittu mä teen kuolemaa. En mä tiedä nyt alkuläpäs näin rankkoja. Mut sanottiin, että mennään. Sitten mennään jonnekin. Minä mun mennään. It's my first time. First time Muay Thai. Yeah. Never boxed, never Muay Thai, never thing. So let's go. Häh? คู่ใครเป็นผู้ชูหรอ Näitä mä oon vaan nähnyt elokuvissa. Nyt mä oon ite täällä. Toinen käsi. What is your name? ทง Tom. What is your name Samuel. ซัมมัว Samuel. ซัมเวน Yeah, like Samuel L. Jackson. where you from Finland. ฟินแลนด์ Are you from here? no 3 hours. Oh, okay. Respect. what's your name ไอ้เฮียนี่กล้องมาแล้วนะ
Kuhmo on done. Siis tää ei oo norminyrkkeily, tää on Thai, Muay Thaita, eli tässä saa käyttää elbows ja polvia kans. Kyynärpäät ja polvi, ihan sairas. Mikä toi on loppu oli? Ollut valmista. Kuitenkin eka kerta kamppailun parista, niin mulla ei oo mitään haju, mitä tehdä yhtään mitään. Where? No. Oh, ilmasta vettä. Mä luulen, että pitää maksaa. Ja treeni jatkukoot. Ja en oo ainut, täällä on niin paljon muitakin turisteja. Paljon turisteja, ei oo ainut tässä.
Pakko saada vettä. Can I have one water? Yes, you can have. Sorry. Here. Oli pakko ostaa yksi vesi. Tää äijä pistää mut ihan kunnolla töihin. Eka vesi maistuu niin hyvälle. Tää äijä venaa mua, se lauleskelee tuolla. Nyt mennään, let's go! Vitusti happea, niin paljon happea kuin voi saada. Voi haudu.
Vitsi mä oon delannut. Push. Don't move. Up your new. Hey, don't. Sit, 40 seconds, 40 seconds. 30 seconds left. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Hey, 10 more. 1, 2, 3. I cannot! I cannot! 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, back. Vittu! Mä oon monia lajia harrastanut, mut mä en oo ikinä tehnyt mitään kamppailulajiin liittyvää ja tää voi olla ehkä yhtä rankempi. Tää oli mun eka treeni ikinä, niin tää äijä varmaan meni vielä half. Ei tää ollut mikään kunnon treeni edes varmaan. Ei vitsi. Mä oon huomenna aivan rikki. En mä pysty tähän enää. Ja toivon mukaan nähdään huomenna. Oh.